tervetuloa muskariin. Moikataanpas ihan ensimmäisenä. Ilo meillä irti on, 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 sinä kun täällä oot. Moi! Nyt voi moikata vielä siinä vieressä olevaa kaveria myös. Ilo meillä irti on, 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 sinä kun täällä oot. Moi! Tänään me lauletaan lauluja valosta. Nimittäin kun katsoo tuonne pihalle, niin ihanasti on alkanut aurinko paistamaan. Minulla on valoa varpaissa. Siellä se valo liikkuu. Näin kun heilutan varpaita, valon säde keikkuu ja kiikkuu. Lähdetäänpäs pientä jumppaa tekemään ja heiluttelemaan varpaita. Heiluttaa sormia. Minulla on valoa sormissa. Siellä se valo liikkuu. Näin kun heilutan sormia, valon säde keikkuu ja kiikkuu. Seuraavaksi me voitais taputella vatsaa. Minulla on valoa. Ja seuraavaksi. Minulla on valoa hiuksissa. Siellä se valo liikkuu. Näin kun silitän hiuksia, valon säde keikkuu ja kiikkuu. Seuraavaksi me voitais vaikka räpsytellä silmiä näin. Minulla on valoa silmissä. Siellä se valo liikkuu, näin kun räpsytän silmiä, valon säde keikkuu ja kiikkuu. Mitenkäs jos pullisteltais poskia? Paljon kyllä laulusta selvää. Nyt me voitais vielä laulaa viimeisenä lapsen omalla nimellä. Vaikka että minulla on valoa Maijassa. Siellä se valo liikkuu. Ja näin kun keinutan Maijaa, niin valon säde keikkuu ja kiikkuu. Nyt voi mennä vaikka aikuisen syliin keinottelemaan. Minulla on valoa Maijassa. Siellä se valo. Erinomaista. Hyvin meni. Seuraavaksi me voitais siirtyä tekemään ytykän aamujumppaa. Tämä on meidän sädepallo. Säde hyppäsi ytykän nenälle. Kysyi, oletko herännyt? Etkö ole vielä sitä huomannut? Olet tarpeeksi levännyt. Käsi ojenna ja kädet yhteen vie. Käsi ojenna ja kädet yhteen vie. Kokeillaanpas laulaa yhdessä tämä laulu. Ensin laitetaan tuohon sormi nenän päälle. Säde hyppää. Pääsi ötökän nenälle, kysy, oletko herännyt? Säde hyppäsi ötökän nenälle, kysy, oletko herännyt? Etkö ole vielä?
kädet yhteen vie. Hienosti. Mä luulen, että nyt pian jo selviät itsekin. Laitetaan ensin sädetuho ötökän nenälle. Säde hyppäsi ötökän nenälle. Kysy, oletko herännyt? Säde hyppäsi ötökän nenälle. Kysy, oletko herännyt? Etkö ole vielä sitä huomannut? Olet tarpeeksi levännyt. Etkö ole sinä jo huomannut? Olet tarpeeksi levännyt. Käsi ojenna, käsi ojenna ja kädet yhteen vie. Käsi ojenna, käsi ojenna ja kädet yhteen vie. Laitetaan seuraavaksi. Oho, meni sointu hukkaan. Onneksi se löytyy. Mennään vielä, hypätään sinne ötökän nenälle. Säde hyppäsi ötökän nenälle, kysyi oletko herännyt? Etkö ole sinä jo huomannut, olet tarpeeksi levännyt? Ja sitten ojennetaan jalka. Jalka ojenna, jalka ojenna ja sitten töömistä. Jalka ojenna, jalka ojenna ja sitten töömistä. Hienosti. Kokeillaanpa seuraavassa säkeistössä nenän ojennusta. Säde hyppäsi ötökän nenälle, kysy oletko herännyt? Säde hyppäsi ötökän nenälle, kysy oletko herännyt? Etkö ole sinä jo huomannut, olet tarpeeksi levännyt. Etkö ole sinä jo huomannut, olet tarpeeksi levännyt. Nenä ojenna ja sitten heiluuta. Nenä ojenna ja sitten heiluuta. Se oli semmonen. Nyt kun on aurinko alkanut paistamaan ja lämmittämään, niin ötökätkin on herännyt pikkuhiljaa. Minä näin eilen ensimmäisen kärpäsen. Sillä se pöristeli parvekkeella menemään. Me tarvitaan valoa siihen, että me nähtäis värejä. Tuoltahan se löytyy. Mä tuun vähän lähemmäs. Me tarvitaan valoa siihen, että tuolla luonnossa kukat alkaa kukkimaan, ruohot kasvamaan. Mutta se valo ei riitä. Me tarvitaan myös vettä. Nyt on hyvä aika laittaa esimerkiksi rairuoho kasvamaan, jos semmoista meinaa laittaa. Ja sitä pitää muistaa kastella vedellä. Ja sen pitää muistaa laittaa myös aurinkoon valoon, että se kasvaa. Sateen jälkeen voi myös nähdä auringossa monesti sateenkaaren. Sateenkaarihan on semmoinen, joka tuonne taivaalle ilmestyy, kun sadetta sataa ja aurinko paistaa. Ja siinä sateenkaarissa voi nähdä tosi monia värejä, ihan niin kuin tässä sadeputkessakin. Jumala lähetti taivaalle myös sateenkaaren silloin, kun oli satanut tosi paljon. Se oli silloin, kun Noa rakensi arki ja laittoi sinne paljon eläimiä ja se sateenkaari ilmestyi taivaalle liiton merkiksi. Jumala sanoi Noalle, että nyt ollaan taas kavereita. Sateenkaaren kaunis tie. Maasta ylös pilviin vie. Kirjon värit ihanat hiljaa meille kertovat. Sydämestään rakastaa taivaan isä maailmaa. Nyt jos sulta löytyy huiveja,
paljon eri värisiä, niin niitä voi ottaa mukaan. Mulla on täällä ainakin punainen huivi. Ja vihreä huivi. Ja se auringon väri keltainen huivi. Sateenkaaren kaunis tie maasta ylös pilviin vie, kirjon värit ihanat hiljaa meille kertovat. Sydämestä rakasta taivaan isä maailmaa. Otappa huivit sinne käteen ja pääse tanssimaan vielä tämän laulun kanssa. Sateenkaaren kaunis tie maasta ylös pilviin vie, kirjon värit ihana hiljaa meille kertovat. Muskarissa. Laitetaan vielä soittorasia yhdessä kiinni. Suljen ihanan soittorasian, kierrän lauluni kippuraan. Muiston mukavan taskuun taputan, siihen saakka kun tavataan. Kiitän kumarran, niian vilkutan, pian taas yhdessä lauletaan. Taivaan isälle lausun kiitoksen, siunaa matkamme kotiin. Moi moi, nähdään taas pian.